MTV AK on yksi niistä asioista, joita Wolverinelta on pyydetty jo tosi pitkään ja tosi paljon. Ajatus kuulostaa kiinnostavalta, mutta tänään me katsotaankin, että onko tässä oikeasti mitään järkeä vai onko tämä just semmonen idea, mikä olisi pitänyt jättääkin suunnittelupöydälle. Ajatus MTVstä AK-alustassa on just sellainen, joka kuulostaa samaan aikaan tosi kiinnostavalta, mutta sitten kuitenkin hiukan väärältä. Ensifiilis tästä yksilöstä on itse asiassa tosi vahva tämän rakenteen kautta. Tästä löytyy prässätty teräsrunko, joka tekee tästä jonkun verran painavamman kuin muut MTV-vaihtoehdot. Samalla se sopii huomattavasti paremmin ajatukseen, mitä AK:lta voisi odottaa. Se, että tässä on enemmän massaa ja sellaista jämäkkyyttä, että tämä tuntuu heti huomattavasti enemmän AK:lta kuin pelkästään MTVltä eri kuosissa. Kaikki palaset istuu hyvin paikalleen, mikään ei heilu, nitise tai natise mihinkään suuntaan. Tarkkasilmäistä AK-ihmiset tulee varmasti huomaamaan tästä rungosta yksityiskohdan, joka tulee häirittämään tosi paljon. Nimittäin runkoa ei ole niitattu, kuten esimerkiksi VFCn AK:issa on. Mut omalta osalta se ei ainakaan häirittä immersio yhtään sen enempää, mitä tää kahvas törröttävä letkukaan. Tätä hetkeä mä oon ottanut siitä lähtien, kun tää on julkaistu. Eli seuraavaksi me päästään ampumaan tän kanssa. Eli käydään siis perinteisesti testaamassa, että miltä krono näyttää tän kanssa ja kuinka hyvin täällä osuu vähän pidemmällä matkalla. Kronotulokset näytti hyvältä suoraan laatikosta, ei ole ihan hirveästi heittoa, niin kuin täältä saattoi odottaakin. Tosiaan meillä on maali tuolla 65 metrin päässä, katsotaan millain me siihen osutaan. Ihan hyvin tällä sinne osuu. Suorituskyvyltään tää oli just semmonen, mitä MTVltä saattaa odottaa. Eli kantamaan riittää ja niin riittää tarkkuuttakin. Vähän mä kyseenalaistan tämän hopin säädön sijoittamista, koska se ei ole ehkä hirveän käytännöllinen. Pitää ottaa kansi pois, että pääsee säätämään hoppia tuolta. Hyvien puolien osalta tässä on muutamakin tosi merkittävä pointti. Ja ensimmäinen niistä on tämän koko rakenne. Ennen kuin Wolverine julkaisi tarkempia speksejä tästä, vähän pisti alkuun mietityttämään, että onko lähdetty vähän konversiolinjalle, mutta ei. Tämä on toteutettu ihan perinteiseen MTVn tyyliin. Runko on oikeastaan rakennettu koneiston ympärille, joka mahdollistaa sen täydellisen linjauksen. Toinen iso hyvä puoli on, että kyseessä on XB-sarjalainen, eli tästä löytyy XTS-koneisto ja blinkki heti valmiina. Tarkoittaa, että tähän saa vaikka QG, eli rekyliperää vaihdettua, ja blinkki tekee tämän käyttämisestä huomattavasti modernimpaa. Blinkin kautta saa helposti säädettyä tulimuodot, tulinopeudet, kvellin, kohilleen. Ja samalla, jos löytyy esimerkiksi Acetecin Bluetooth Traceri, niin sitä käyttäessä tämän saa itse säätämään kvellin automaattisesti kohilleen. Blinkin toinen hyvä puoli on, että se mahdollistaa simuloidun tyhjän lippaan tunnistuksen. Perinteisissä M4-pohjaisissa MTVissä tyhjän lippaan tunnistus on toiminut pelkästään MTV-lippaiden kanssa. Tässä se taas toimii oikeastaan minkä tahansa sopivan lippaan kanssa. Blinkin kautta syötetään kuulamäärä, jonka jälkeen se lopettaa ampumisen. Sitten vedetään tästä latauskahvasta, niin se jatkaa taas ampumista sen jälkeen sen tietyn määrän. Tämä on mun mielestä aika hieno ominaisuus, koska tämä on kuitenkin yhteensopiva suurimman osan eri valmistajien AK-lippaiden kanssa, niin pystytään silti hyödyntämään tätä ominaisuutta. Sitten vielä hyvä puoli niille, jotka ei ihan täysin syty tästä perinteisestä AK-105 ulkomuodosta, niin tämä on hyvin pitkälti yhteensopiva Real Steel ja LCTn osien kanssa, eli tätä pystyy lähteä rakentamaan aika modernin näköiseksi. Mutta entä mitä huonoja puolia tästä sitten löytyy? Huonojen puolien osalta iso kysymys liittyy siihen, että kenelle tämä on tehty. Tämä ei ole todellakaan se halvin tapa päästä MTV-maailmaan, mutta ei samalla myöskään se kaikista realistisin AK-kokemus. Suurimmalle osalle edelleen M4-pohjainen MTV on todennäköisesti se kaikista loogisin vaihtoehto. Se on edullisempi, se on kevyempi ja kaiken lisäksi ergonomisempi. Kun sitten taas tässä koko idea rakentuu sen ympärille, että sä haluat MTVn legendaarisen suorituskyvyn AK-muodossa. Eikä se tee tästä missään nimessä huonoa. Se on mun mielestä oikeastaan aika hienoa, että Wolverine halusi tuoda tällaisen mallin markkinoille. Mutta just sen takia tämän isoin miinus ei ole mikään yksittäinen tekninen puute, vaan enemmänkin se, että on todella kiinnostava tuote melko kapealle yleisölle. Tämä on just sellainen valinta, joka kuulostaa paperilla vähän oudolta, mutta käytännössä siinä on silti paljon kiinnostavaa. Se ei ole kaikista loogisin MTV eikä puhtain AK-kokemus,
Mutta tässä yhdistelmässä on silti oma viehätyksensä. Eli onko tässä mitään järkeä? On, mutta ei ihan kaikille. Jos haluat päästä MTV-maailmaan mahdollisimman edullisesti, ei ehkä järkevin valinta. Mutta jos sä haluat ihan älyttömän kova suorituskyvy suoraan laatikosta ja haluat, että se näyttää AK:lta, niin parempaa vaihtoehtoa saa etsiä. Mutta onko MTV tällä hetkellä oikeasti se paras HPA-kivääri vai pystyykö uusi haastaja viemään tämän tittelin? Käy kurkkaa seuraavaksi toi video, kun laitetaan MTV Trinity vastaan. Tai sit käy kurkkaa joku noista.